Olen Kari Varis ja olen maastohiihtäjä. 4 vuotta sitten aloitin kauppatieteen opinnot Joensuussa ja oli luonnollinen valinta jäädä Joensuun opiskelemaan, koska olen syntynyt Joensuussa ja sitä nyt on pikkuhiljaa opiskeluja saatu eteenpäin. Harrastus tietysti vie aikaa, mutta kyllä se opiskelukin pitää jossain vaiheessa hoitaa. En varmasti ole mikään malliesimerkki siinä, miten opiskelu ja urheilu yhdistetään, mutta on pyrkinyt aina keväisin kilpailukauden päätyttyä hoitamaan opiskeluasioita mahdollisimman paljon. Että syksy ja talvi on ollut hankalampaa aikaa. Että hidasta on tahti ollut opiskelurintamalla, mutta kyllä sille pitää aina aika ehtiä sillekin. Akatemiasta on ollut hyötyä mulle siinä mielessä, että on pystynyt aamuisin treenaamaan opiskeluajalla ja siellä on ollut harjoituksissa aina vetäjä, joka katsoo, mitä siellä tehdään. Joensuu on maastohiihtäjille todella hyvä paikka asua ja treenata. Kontiolahden jääilelatu on auki alkutalvesta ja muutenkin tämä Pärnävaara seutu on erittäin hyvä maastollisesti maastohiihtäjille harjoitella. Tulevaisuuden suunnitelmat on sellaiset, että seuraavat 2 vuotta yritän tosissaan satsata vielä maastohiihtoja kilpauraan, että Sotsi-olympialaisten jälkeen katsotaan, että ruvetaanko opiskelemaan täysillä vai vieläkö jatketaan urheiluuraa ja opiskellaan siinä sivussa. Urheilusta saa varmasti tarvittavaa hyötyä tulevalle siviiliuralle, että kyllä niitä kokemuksia, mitä on urheilussa saanut, niin varmasti pystyy siviilipuolella sitten hyödyntämään.